mitä hänkin oli hyvä. Selvästi tilaisuuskampanja, eli upeen kampanja, hieno homma. Kiitos liikenne- ja viestintäministeriön ja liikenneturvalle. Kiitoksia Tarvon Ritalle, joka on ollut aktiivisesti mukana, ja kiitos medialle, että on paljon media mukana. Mulla on kokemusta kampanjasta aikaisemmin, jota mä oon nyt tehnyt yli 2 vuotta. Eli kun otan niiden ajat, mä oon tehnyt tätä ympäri maailmaa, ja tulokset ovat erittäin positiivisia, erittäin hyviä. Eli kun mä sain kuulla tästä kampanjasta elämäntilaisuus, eli tätä koronaa muistonopeusliikenteessä, niin me ollaan automaattisesti klikkasin, että tämä on hyvä, vaan upea juttu. Tämä tulee vaikuttamaan nuoriin, tulee säilyttämään pelastamaan monta ihmishenkiä Suomessa, eli miksi ei. Ja sitten kun ympärillä on monta vaikuttavaa ja tärkeää henkilöä, jotka tulee antamaan nuorisolle varmasti viestejä, mitä tulee vaikuttamaan heidän päätökseen, kun ei istuu autoon. Kiitos. Kiitos. Sitten Mika Salonen. Joo, kiitos kaikille tosi paikalla. Tämä kampanja on todella tärkeä ja kauan odotettu itse asiassa. Ja kiitos kaikille, että olen mukana ja saanut haluan tämmöisen hienon homman. Mielestäni nuorten pitää kertoa, että kilpaileminen ja kadulla ajamisella ei oikeastaan mitään tekemistä keskenään. Nuorten kuolema johtamisessa onnettomuuksista on 40%, kun näitä on liian kovaa. Vaikka meilläkin on kilpaileminen, K-vauhti ja onnettomuuksiin sattuu, kun meillä on turvavarustelut on ihan täysin eri luokkaa. Meillä on pelastushenkilökunta radalla ja autoissa on ihan erilaiset turvavälineet kuin toisessa tavassa henkilöautossa. Ja toinen juttu on se, että meillä on takana 1000 tuntia harjoittelua ja turvallisuuden puolella ja ajamisen puolella. Et totta kai se on selvää, että nuorilla on kova tarve näyttää, kuinka hyvin se vanha laada on siellä käsissä, mutta sellaisia paikkoja, että on, missä se voi näyttää suojeltuusolon osuhteessa, ettei varmaan muuta vielä ole, joita ei itteensä. Että löytyy latoja ja latoja talvisia ja kaiken näköisiä paikkoja, missä sitä voi tehdä, niin sitä ei tarvitse tehdä yhdessä tehdä. Sen takia mä toivonkin, että saadaan nuoret innostumaan tästä ideasta ja vähän näyttää siltä, että se on kova ja ketä käyttää tätä turvannata eikä se ketä ajaa ilman sitä tätä liian kovaa. Siinä on kaikki mitä mä haluan sanoa ja toivottavasti jos yksikin pystytään pelastamaan tällä, niin tämä on ollut sen arvosta. Kiitos. Kiitos Mika. Tommi Mäkinen, kerrotko sinä miksi lähdin mukaan? No niin joo, mä tulin tähän mukaan kanssa. Mielestäni kohtuullisen tärkeä asia on huomioida se, että se turvavyö on varmasti aina sellainen turvaväline, mikä siinä törmäyksessä pitää kuljettaa ja paikallaan sikäli, jos ei sekä tehdä kaikkia tällaista, jos ihan hirveellä vauhti on päällä. Mutta niin, no kohtuullisen huolestuttava tilanne, että liikenneturvan tietojen mukaan jossain alueella jopa 50% on 50% luokkaa turvallinen käyttäjä, että tota, niin pysyy ja oikeasti kannattaa aika paljon paremmin. Kiitos Tommi. Arvaanko sitten, että Juha Kampunen tai Jyrki Järvinen on kertoa, miksi lähdette mukaan. Onko vielä lisää näkökulmia? Ole hyvä Jyrki. Hyvä, että tässä ihan näkökulmia siinä, että minusta teillä on aika moni tässä, kenellä on lapsia, ja alkaa olla pikkuhiljaa siinä iässä, kun tämä ryhmä, kenellä on tarkoitettu juttuja. Ja tietysti tuo turvavyön käyttäjä, niin se on uskomatonta, että tulee, että jopa 50% ihmisistä ei käynyt turvavyötä, kun itse vain tottunut siihen laittamaan, että jos voi oikeastaan lähteä liikenteeseen ilman turvavyötä. Se on ihan eri asia. Aina tietysti se, että ollaan radalla ja ajetaan yhteiskuntaa ja siellä on hirveän selkeät säännöt ja kaikki muuta, että silloin pystytään ajaa lujaa, mutta normaalissa liikenteessä sieltä tulee aina ihmisiä vastaan. Jokainen kuski on vähän erilainen, toisella on enemmän kokemusta, toisella vähemmän kokemusta ja siellä on kuitenkin aina se riski, että jotain sattuu. Ja se riski on siinä, että sä tartutat itseäsi, mutta suurempi ja se häpeällisempi juttu on se, että sä tartutat jotain muuta kuin aurinkovalinta siinä ja se ei missään nimessä hyväksyttävää. Että kyllä tietysti nuorisolle pitää tätä ajokulttuuria opettaa ja turvallisuusvälineet pitää olla kunnossa ja kunnioittaa muita ihmisiä sen liikenteessä, että sen takia
tässä mukana. Ja toivon tietysti omalta lapselta myöskin, että ne oppii niin kuin heti semmoisen oikein tavan ajaa ja tapakulttuuri ja se menee sitten kaikille kavereillekin läpi. Kiitos. Haluatko jatkaa, Juhan? No, ehkä ihan lyhyesti joo. Mä olin kanssa silloin ihan ensimmäisessä palavereissa mukana. Ja me otetaan nyt Kuusamossa pitänyt 5 vuotta tämmöistä tarjoavalta koulua. Ja minä käyn noin 600 asiakasta per vuosi suurin piirtein, että ollaan se pari kuukautta siellä. Mutta just siitä, että näkee, kun oma perhe kuitenkin liittyy tuolla sieltä, niin näkee joitakin henkilöitä kyllä, että vaikka ne ajaa 40, niin se on aika varmasti tuolla. Itsekin kun liikkuu tuolla liikenteessä ja muita, että minkälaisia kuskeja todellisuuksia siellä on meidän joukossa. Että se ei välttämättä kyllä aina ole se itse, joka aiheuttaa jotakin, mutta kun siellä on semmoinen sekamelska, kun siellä on, niin tuota, ei ole väsentävää, miksi se lähtisi tällä sekamelien mukaan. Ja nimenomaan omatkin juniorit harjoittelee kyllä ajamista, mutta pistää olemaan, niin sitten on todellisuus kiinni, se on ihan selvä. Mutta tuota, just tulossa siihen ikään kanssa, kun menee tuonne liikenteeseen, niin kyllä näin tämän työn erittäin tärkeää. Kiitos Juha. Sitten täällä pöydän päässä on Aki Hinta, joka ei työkseen aja korkulla, mutta lääkärinä olen nähnyt, minkälaista järkeä tulee autoonnuttomuun. Ole hyvä. Kiitos. Joo, minkä takia istun tässä pöydän päässä? Ensiksi, jos on ihan rehellinen, no, äärimmäisen itsekään lähtökohdat. On 3 tähän kohderyhmään kuuluvaa ajokorttilista nuorta kotona ja heidän turvallisuutensa on tietysti isällä se ykkösasi. Toinen juttu on se, että minua tässä uran aikana aika monta yötä valvonnut leikkaussalissa ja yrittänyt selvitä itse ja kollegan kanssa tilanteesta, jossa näitä kyseiseen ikäkohderyhmään kuuluvia nuoria on leikkauspöydällä aina ei ole onnistuttu. Ja nyt jos pystyy näille potentiaalisille uhreille antamaan valistusta ja tietoa, että he ei ole siellä leikkauspöydällä jonakin kesäisenä tai syksyisenä yöllä, niin se on ehdottomasti sen takia. Mä haluan tässä ja tietysti sitten niin kuin sanoin, niin ainakin se, että jos isä ajattelee, että jos siellä olisi omat lapset, niin siellä leikkauspöydällä, niin se ei olisi ihan kivaa. Todella näen tämän kampanjan positiivisena, äärimmäisen mielekkäänä ja tässä yhteydessä käytän tilaisuutta sanon kiitokseni sekä ministerille että näille tuttaville ystäville autoohjelijoille, joiden kanssa on nyt viimeiset vuodet tosi paljon tehnyt yhteistyötä. Ja vielä yksi juttu Kovalaisen Heikiltä, terveisiä. Heikki ei päässyt tulla tänne, mutta hän on rintamassa ehdottomasti mukaan. Kiitos. Näin on kampanja aloitettu ja nyt sitten on paikka esittää kysymyksiä. Olkaa hyvä. Jukka-Perttu Helsingin Sanomat. Mitä luulette kilpailutoimijoina? Onko mahdollista, että teidän esimerkki voi myös innostaa liialliseen riskinottoon liikenteessä? Nimenomaan siis, kun ajatellaan nuoria autoilijoita. Haluatko Mika Sanomat vastata tähän kysymykseen? Joo, mä voin olla sillä, että